jotkut ihmiset on sitä mieltä, että miehet ja naiset on tosi samanlaisia, mutta niin. Mä oon sitä mieltä, että me ollaan tasa-arvoisia, mutta me ollaan erilaisia. Me kiinnitetään erilaisia asioihin huomioita. Kyllä, kyllä. Ja hyvä niin. Mä en haluaisi mennä munkaan naimisiin. Mielestäni mä haisen pahalle. Mut siis point being, ja sit siinä niinku jotenkin ymmärtää, tai mitä mä oon saanut tietää, että niinku ymmärtää, että okei, mitä naiset ajattelee. Tai niin. Silleen niinku samoista asioista, mutta eri tavalla. Niinpä, just toi on hyvä pointti. Niin, no nimenomaan mies pääsee sinne taakse näkemään sitä. Niin. Tää hack. Now you know what they think about. Now you know what they're talking about you behind your back. Joo, meillä on idea, että me halutaan tehdä lisää ehkä vähän semmoisia jaksoja, missä on joku tämmöinen Dear Men. Että me vähän selitetään miehille, vähän miehille suunnattu jakso. Kyllä. Tätä teidän pitää tietää naisista, koska miehet on väliin vähän hukassa. I totally agree. Mä luulin, että mä tiesin kaiken, mutta mä en oikeasti tiedä mistään mitään. Ja varsinkin naisista jotenkin tuntuu, että on paljon opittavaa. On. We're from another universe. Joo, todella. Niin. Ennen kuin mennään vielä tuohon podcastiin, jos joku kysyy silleen, että okei, mikä sun podcast on? Miten sä sanoisit sen ja sitten mä haluaisin, että sä kerrot sun näkemyksen, koska me kaikki ollaan ja koetaan tätä universumia meidän niin kuin henkilökohtaisista kokemuksista. Niin kuin, että mitä se tarkoittaa? Mikä sun podcast on? Sanoisin, että meidän podcast on semmoista silmiä avaavaa, jos mä selittäisin sen, inspiroivaa toivottavasti. Ja että pistää niin kuin, antaa uusia ajatuksia ja kyky samaistua. Että me ollaan kaikki yhdessä veneessä näiden asioiden kanssa ja pystytään vetämään yhteen henkeä sen asian kanssa ja miettiä, että okei, meillä on kaikilla tämmöisiä samanlaisia ongelmia, miten niitä pystyy ratkoa. Se olisi niinku se, ehkä mitä mä ainakin yritän tuoda esille siinä meidän podcastissa. Niin. Esimerkiksi. No mun mielestä meidän podcast on sellaista, että se on niin kuin meille, mulle ja jäsenelle terapeuttista, koska halutaan keskustella näistä aiheista ja ne on aina ollut niin kuin päässä, mutta sitten niitä ei ole halunnut tai voinut sanoa ääneen, koska kukaan ei kuuntele. Nyt se, että nyt me voidaan avata näitä aiheita ja avata sellaisia aiheita, jotka on tabuja, jotka kaikki ajattelee niitä, mutta kukaan ei sano niitä ääneen. Mutta jos me voidaan tuoda ne niin kuin esille ja joku muu saa siitä jotain vertaistukea, niin even better. Mm. Niin se, että yritetään helpottaa nimenomaan meidän ikäisten naisten miesten elämää siitä, että nämä tietyt asiat on normaaleja.